Tuntuuko joskus, että arjen rytmin löytäminen ja otteen saaminen elämästä takkuavat? Työpaikan löytäminen saattaa tuntua kaukaiselta haaveelta. Liven kuntouttava työtoiminta voi olla oikea ratkaisu sinulle, joka etsit apua työllistymiseen ja elämänhallintaan. Meillä Livessä rinnallasi kulkee asiantuntija, joka tukee sinua työhön, opintoihin ja muihin työllistymistäsi helpottaviin palveluihin hakeutumisessa. Monipuolisissa työelämäympäristöissämme pääset kartuttamaan osaamistasi ja vahvistamaan työelämätaitojasi. Alan ammattilaiset auttavat sinua työelämään sopeutumisessa. Kuntouttava työtoiminta parantaa mahdollisuuksiasi työllistyä palkkatyöhön. Ota oman elämän rytmi haltuun. Pääset mukaan Liven kuntouttavaan työtoimintaan kaupunkien ja kuntien työllisyyspalveluiden asiakkuuden kautta. Kysy lisää meiltä tai omalta yhteyshenkilöltäsi.